on tuo pikkupaviljongi sattumassa. Eikä sitä pitää kyllä näyttää tärtystä. Satamaa tuskin mennään. Tullaan suojatieltä. Meillä on etumeno-oikeus. No, niin no nyt näkyy noin. Lähettiin nyt mä katsoin, että siellä näkyy nyt noita sydämiä. Ja niin, ja täällä oli nää niinkäs kolmiuttomat. No se on ihan muutenkin järkevää ja täällä raahallisesti. Eikö se ole siellä täällä päin se ollut se kuija? Se oli sinne, mistä mennään radalle, niin mun mielestä se viitta oli sinne päin. Radan alta, mistä mentiin. Joo. Oikealle päin, niin. Jos käytetään tällä niin helpommin ymmärrettävää muotoa. Ja tässä oli tämä tyhjillään oleva talo. Taka mahdollisesti remontissa oleva. No, päästetään nyt nämä kaikki. Toikin saisi mennä tuolta. Siellä joku. Siinä on varmaan Minna kauppakeskus. Siellä oli joku tönö.
käännytään viimeistään tuolta valoilta oikeille. Tolle ei ole kolmioa. Mene päivä. Ei, tuolta tulee suoraan. Mene. Kato, täällä me kävettiin eilen. Joo, kävettiin. Tässä on tää Theater. Tästä oikein. Eiks mennä? Voidaan mennä. Katsotaan, jos vaikka mennä tästä puijoa kohti. Sompaillaan sitten jossain. Sielläkin on ihan hieno koira tuolla Urtsilla etuvasta päin. Niin on. No tuolla on puijo-opastekki lukee B. Niin. Nyt seurataan vaan sitten noita B-opasteita, niin päästään puijoon. Kätköjä on vaikka millä. Sielläkin oli muuta siellä puijolla. Niin mä arvelinkin siellä varmaan. Meinasin, että rupeen niin yöllä vielä naputtaa noita kätködataa, mutta sitten mä ajattelin, no en sitten ehkä kuitenkaan. Mm. Tästä kun mennään eteenpäin, niin päästään radan alitte. Se, että onko puijo siepäin, niin... No sieltäkin varmaan pääsee sinne. Käveltiinkös meille tätä katoa tuolta ylhäältä? Oliko se matkahuolto yksi tuolla ylhäältä? Joku niistä. Ei tarkoita nyt järjestysnumerossa. En osaa sanoa. Kato, nyt tonne panahan me mentiin. Kadut on vähän tällä hakusessa, että mikä mikäkin on. Mutta onko tuolla Hese? Ollaanko me nyt siinä Hesen kohdalla? On. On se. Se on se torni tuolla ylhäällä. Kyllähän ne varmaan useampikin väylä vie kuin yksi. Niin.
parkkitilaa, se on toinen juttu. Kohan niinku tossa olisi yhteen autoon just. Sitten noin valot on täälläkin. Me ei varmaan viedään tuohon, missä oli parkkipaikka. Joo, toi paikka menee tuosta nyt. Niin. Edellinen edestä. Oliko siinä näkyvää? Siinä takana. Tossa on. Vaiko, eikö pyörä? Ei, se on pyörä. Viedään sinne alas, kello sen verran jaksetaan. Joo, se on. Tuosta tulee tuota polkua pikkiläistä, ei varmaan tule pois. Eli se lähdet tuonne syvemmälle mettään. No se on ihan samasta, tullaan tien niin vierestä. Niin me taidetaan tehdä. Ja täällä on tasan tarkkaa kaikki. Siellä on tuolla vähän varjoa tuolla. Tässä on toi lähti. Huoltoa jo sallittu. Väylä. Ja lämmin täällä on joka tapauksessa, kun se tuu tulla. Mm. Mutta vähän varjoa on kuitenkin maailma. Siellä menee. No tämä on tällä hienolla paikalla lentokentällä. Mikä päivä nyt on? 25. Se oli varmaan S-Marketin viesti työssä. 210 metriä. Siinä menee kalamiehiä. Tuossa oli järvi. Kahvia. Nyt vois olla kahvia. No niin. Sitten. Niin, ja otetaan kahvin jälkeen sit se naviskukkeli sieltä. No mitä? Mennyt eteenpäin. Mä oon tämän vihreän auton viereen parkki. Se on tietysti kätkö. Se kätkö on jossain. Tossa nuhalla. Todennäköisesti. Johon siihen se tulee 15 näytti tuohon. Se aina kasvu peruuttaa. No kyllä se tuohon maahan.